Oikein mukava olla täällä ja nähdä teidät näin äärimmäisen runsaslukuisina. Ilmeisesti valtaosa ei edes mahtunut saliin, mutta tämähän on hyvä merkki. Tämä mun otsikko on mulle annettu ja se on ehkä hieman pompöösi siinä mielessä, että en nyt tässä pysty tietenkään kertomaan kaikkea tästäkään asiasta puolessa tunnissa. Mutta tämä mun esitys perustuu selvitykseen, jonka tein Amnestylle tai Amnestyn Suomen osastolle. Se näyttää tältä. Ja se julkaistiin tammikuussa tänä vuonna. Ja sen otsikkona siis on Kuka ottaa vastuun? Naisiin kohdistuva väkivalta ja ihmisoikeusvelvollisuuksien tai velvoitteiden toteutuminen. Ja se on siis Amnestyn kuntaselvitys, jota sitten näissä taannoisissa kuntavaaleissa myös hyödynnettiin, mutta joka tehtiin ajatuksella, että se jää toki olemaan sen jälkeenkin ja toivottavasti myös hyödyttää sitten sen jälkeenkin. Tämä selvitys oli osittain tämmöinen seurantatutkimus, koska 2006 Amnesty julkaisi edellisen osittain samantyyppisen tai osittain samantyyppisen kysymyksen asetteluun perustuvan tutkimuksen. Ja nyt sitten haluttiin katsoa, että miten tilanne mahdollisesti on 10 vuodessa kehittynyt tai muuttunut tai onko muutoksia. Ja tällä kertaa niin saatiin sitten 88 kunnasta vastauksia sellaiseen vähän tilastollisesti hieman laajempaan kyselyaineistoon. Ja sitten sen lisäksi tein 5 kunnassa syvähaastatteluita, joihin sitten osallistui toisaalta niitä kuntapäättäjiä ja toisaalta sitten väkivaltatyötä kentällä tekeviä henkilöitä. Ja tässä kalvossa näette sitten se, että miten nämä vastaukset ja haastattelukunnat jakautuivat tuonne kartalle, eli aika mukavasti maantieteellisesti ajatellen, mutta toki otos on sinänsä siis pienehkö, mutta toisaalta se on ikään kuin laadullisesti tiivis, koska nämä henkilöt olivat niitä, joilla on oikeasti väkivaltakysymysten kanssa, tai ainakin heidän tulisi olla niistä hyvin tietoisia, tai sitten he päättävät esimerkiksi rahoista, jotka liittyvät näiden kysymysten kanssa toimimiseen. Sitten tämä selvitys myöskin otettiin yhdeksi Suomi 100 juhlavuoden tasa-arvoteoista. Ja sen voi toki ladata sitten itselleen PDF:nä. Tuossa on linkki, mutta te saatte nämä diat, että sitä ei nyt tarvitse alkaa kirjoittelemaan. Tai sitten multa voi mielellään sähköpostitse kysellä myöskin tästä selvityksen teemaan liittyvistä asioista. Ennen kuin mä menen tähän selvityksen tuloksiin varsinaisesti, niin haluaisin nostaa 3 sellaista itselleni tärkeää lähtökohtaa siinä, että kun teen väkivaltatutkimusta, niin mitkä ovat niitä omia lähtökohtia siinä. Ensinnäkin, vähän niin kuin edellinenkin puhuja totesi, niin ajattelen, että meidän täällä yhteiskunnassa on entistä tärkeämpää panostaa pontevammin siihen, että sekä suuri yleisö, poliittinen päätöksenteko, oikeusjärjestelmä ja auttamisjärjestelmä todella ymmärtäisivät väkivallan mahdollisimman laajasti. Eli väkivalta ei ole vain lyöntejä, vaan se on monenlaista henkistä alistamista, kontrollia, se on seksuaalista väkivaltaa, se on taloudellista väkivaltaa. Ja myös lapsen näkökulmasta tai lapsikontekstissa nämä kaikki laajat väkivaltailmiön ulottuvuudet voivat tulla kyseeseen. Ja sitten tästä lapsinäkökulmasta, niin toki perheessä tapahtuva väkivalta on aina vahingollista lapselle, vaikka häneen ei varsinaisesti kohdistuisi niitä tekoja tai edes sanoja. Koska ajattelen, että kun lapsi todistaa väkivaltaa ja väkivaltatilanteita läheisten kesken, niin tämä aiheuttaa hänessä aina huolta, ahdistusta ja stressiä.
siis myös silloin, kun hän ei varsinaisesti näkisi tai kuulisi mitään konkreettisesti. Hän aistii sen väkivallan ilmapiirin, jotenka voi sanoa, että lapsi aina myös välillisesti kärsii väkivallasta. Ja vielä kolmantena nostan tässä esiin sen, että kaikki väkivallan vastainen työ on tietenkin arvokasta. Se hyödyttää ihmisiä sukupuoleen, ikään, koulutukseen, kulttuuritaustaan tai muihin seikkoihin katsomatta, koska yhteiskunta on kokonaisuus. Ja väkivalta on kuin pisara, joka tipahtaa veteen ja ne renkaat laajenevat siitä yhä laajemmalle ja laajemmalle. Se ei koskaan kosketa vain sitä yhtä esimerkiksi oikeusjärjestelmän uhriksi nimeämää henkilöä. On sitten kysymyksessä lapsi tai aikuinen. Mutta tästä huolimatta, niin väkivalta-ilmiöiden erityispiirteet on myös todella tärkeää huomioida. Tiettyyn ryhmään kohdistuva tai tietyn tyyppinen väkivalta edellyttää omanlaistaan tunnistamista ja omanlaisiaan toimintatapoja. Sitten vähän käsitteistä. Tässä kuntaselvityksessä käytän siis tarkoituksella nimenomaan käsitettä naisiin kohdistuva väkivalta. Ja tämä ei ole sama asia kuin lähisuhdeväkivalta, parisuhdeväkivalta tai perheväkivalta. Nämä termit on kuitenkin sellaisia, että ne menee todella helposti tavallaan niin kuin keskenään sekaisin mediassa. Ne menee sekaisin päättäjillä ja ne menee osittain sekaisin myös sote-alojen tekijöilläkin, mikä tietysti johtuu siis monestakin syystä, mutta myöskin siitä, että ne ovat tietenkin limittäisiä termejä. Mutta ne ei ole missään tapauksessa synonyymejä, ja tämä on mun mielestä sellainen asia, joka ei ole pelkkää niinku termi löpinää, vaan se on oikeasti tärkeä asia, jota kannattaa aina pitää mielessä, että minkä tyyppisestä väkivaltailmiöstä milloinkin itse asiassa puhumme. Sitä paitsi naisiin kohdistuva väkivalta on myös ihmisoikeustermi. Ja se on siis käsitteenä erityisen ajankohtainen nyt Suomessa sen takia, koska kuten varmaan tiedätte, niin 2015 Suomi ratifioi Istanbulin sopimuksen, jossa tämä termi on erittäin keskeinen ja jossa siis todetaan muun muassa näin. Naisiin kohdistuva väkivalta tarkoittaa naisiin kohdistuvaa ihmisoikeuksien loukkaamista ja yhtä syrjinnän muotoa, ja se käsittää kaikki sellaiset sukupuoleen perustuvat väkivallan teot, jotka aiheuttavat tai voivat aiheuttaa naisille ruumiillista, seksuaalista, henkistä tai taloudellista haittaa tai kärsimystä, mukaan lukien tällaisilla teoilla uhkaaminen, pakottaminen tai mielivaltainen vapauden riisto, joko julkisessa tai yksityiselämässä. Ja sen lisäksi Istanbulin sopimuksessa mainitaan, että sukupuoleen perustuva naisiin kohdistuva väkivalta tarkoittaa väkivaltaa, joka kohdistetaan naiseen hänen naiseutensa vuoksi ja joka kohdistuu suhteellisesti useimmin naisiin. Ja tässä Istanbulin sopimuksen yhteydessä on tosi tärkeää muistaa se, että Istanbulin sopimuksen kontekstissa naiset tarkoittaa siis myös alle 18-vuotiaita tyttöjä. Eli siinä mielessä tämä sopimus liittyy myös aivan oleellisesti tyttölasten ja nuorten tyttöjen asemaan. Ja toki muutenkin, kun puhutaan naisiin kohdistuvasta väkivallasta, niin sillä on selkeä kosketuspinta perheeseen ja lapsiin, vaikka tietenkään kaikilla naisilla ei lapsia ole, mutta tämä linkki on niin selkeä, että niitä ei voi veitsellä erottaa toisistaan näitä väkivaltailmiöitä, vaan se lapsiperhe konteksti on aina siinä jollain tavalla otettava huomioon. Mutta jos puhutaan naisiin kohdistuvasta väkivallasta ja käytetään tätä termiä, silloin kun se on oleellista, niin sitä termiä on käytettävä, niin meillähän on siis käsillä globaali ihmisoikeusongelma ja toisaalta meillä on myöskin käsillä
suomalainen ongelma. Voi sanoa jopa supi suomalainen ongelma, ja tosiaan kuten edellinen puhuja totesi, niin tämä on asia, josta Suomi saa myös jatkuvasti kansainvälisillä foorumeilla noottia. Mutta se ei ole ainoastaan tällainen ongelma, vaan se on tosiaan nyttemmin myös oikeustermi, ja tämän vuoksi tätä käsitettä kannattaa viljellä silloin, kun se siihen yhteyteen sopii. Väkivallan sukupuolittuneisuudesta, jos puhutaan, niin se on naisiin kohdistuvan väkivallan syrjinnän ilmentymä, siis väkivallan sukupuolittuneisuus. Ja tähän sitten taas linkittyy monenlaisia erilaisia väkivaltailmiöitä, joiden tunnistamisessa Istanbulin sopimus on kiistatta historiallinen edistysaskel. Istanbulin sopimuksen taustalla voi laajasti ajatellen sanoa olevan jo 70-luvulla alkanut ja toisaalta sitten 90-luvulla voimistunut keskustelu naisten oikeuksista ja ihmisoikeuksista sekä myöskin feministisesti orientoitunut väkivaltatutkimus, jossa pyritään hahmottamaan näitä sukupuolittuneen väkivallan ilmiöitä erityisesti ja väkivaltailmiöitä erityisesti siitä näkökulmasta, että miten ne kohdistuvat tässä tapauksessa naisiin ja tyttöihin. Mutta kuitenkin tästä huolimatta, niin Istanbulin sopimuksen soveltamisalaanhan kuuluu myös perheväkivalta, joka taas määritellään siellä näin. Perheväkivalta tarkoittaa kaikkia perheen tai kodin sisäisiä tai toistensa entisten tai nykyisten puolisoiden ja kumppaneiden välisiä ruumiillisen, seksuaalisen, henkisen tai taloudellisen väkivallan tekoja, riippumatta siitä, asuuko väkivallan tekijä tai onko hän asunut samassa asunnossa uhrin kanssa. Ja Istanbulin sopimus velvoittaa siis valtiota ehkäisemään ja torjumaan tähän sopimusalaan kuuluvia väkivaltailmiöitä. Mutta tämän lisäksi meillä tietenkin on se kansallinen lainsäädäntö. Meillä on rikoslaki esimerkiksi, joka siis ei ole, tai siis joka nimenomaan on sukupuolineutraali. Eli naisiin kohdistuva väkivalta ei kuulu rikoslain termistöön. Lähisuhde- ja perheväkivalta sen sijaan eivät ole myöskään rikosnimikkeitä, eli siinä mielessä nekään eivät kuulu siihen termistöön. Mitä ne sitten on ja miten ne eroavat naisiin kohdistuvasta väkivallasta, niin ehkä lyhyesti voi sanoa, että näiden termien tarkoittama väkivalta voi siis kohdistua kehen tahansa sukupuolesta riippumatta, mutta se tapahtuu nimenomaan siinä lähisuhde- tai perhekontekstissa. Ja tämän vuoksi tämän tyyppinen väkivalta on omalla tavallaan erityisen haavoittavaa. Siitä on myös vaikeampi puhua ja se jää useammin piiloon, se jää auttamis- ja oikeusjärjestelmältä myös useammin huomaamatta. Lähisuhde- ja perheväkivalta voi siis kohdistua kehen tahansa, mutta se kohdistuu varsin usein naisiin ja sitä kautta myös lapsiin. Sosiaalihuoltolaki ottaa tämän huomioon, koska lapsen etu on siinä keskeisellä sijalla ja tuen tarve seuraa muun muassa lähisuhdeväkivalta- ja perheväkivalta-tapauksissa. Mutta kaikki naisiin kohdistuva väkivalta ei siis tapahdu lähisuhteissa tai perhekontekstissa. Ja tämän takia on ongelmallista puhua vain lähisuhdeväkivallasta silloin, kun on kysymyksessä naisiin kohdistuvan väkivallan muutkin ilmiöt tai mahdollisesti nimenomaan jotkut muut siihen kuuluvat ilmiöt. Eli tämmöinen termien yksipuolisuudesta johtuva väkivaltailmiöiden erityispiirteiden hämärtyminen on mielestäni aika vaarallista, ja se näkyy esimerkiksi toimenpideohjelmien kielessä, se näkyy työryhmien nimissä,
ja se näkyy yleisimmin sitten väkivaltakeskusteluissa. Ihmisoikeusperiaatteena toki on, että kaikkien väkivaltaa kokeneiden on saatava yhtäläisesti tarvitsemansa apu, riippumatta esimerkiksi maantieteellisestä sijainnista, siis asuinpaikasta, vammaisuudesta, kielitaidosta, sukupuolesta tai muista seikoista. Mutta tämän tyyppinen laatutakuu ei tällä hetkellä toteudu. Ja huolena on, että sitä ei myöskään erityisesti tämä sote-uudistus edistä. Nyt nostankin sitten esiin joitakin kuntaselvityksen tuloksia jaoteltuna 5 ryhmään. Mietin siis, että miltä näyttää tämä kuntien palvelujen nykytila väkivaltakysymyksissä. Ja lopuksi listaan kehitystarpeita sen perusteella, että millaisen suosituslistan Amnesty sen kuntaselvityksen loppuun sitten laati. Mutta ensiksi mulla oli siellä sellainen niin kuin päätulosten joukko kuin päättäjät ja resurssit. Ja totesin tämän aineistoni perusteella, että kuntapäättäjät yleisesti ottaen tunnistavat huomattavan heikosti naisiin kohdistuvan väkivallan ilmiöitä ja yleisyyttä. Esimerkiksi siis siinä mielessä, että he eivät välttämättä hahmottaneet tätä terminologiakysymystä, vaan puhuivat lähisuhdeväkivaltatermillä, kun tarkoittivat vaikkapa, sanotaan nyt, seksuaalista väkivaltaa tai vaikkapa sukuelinten silpomista tai jotakin muita ilmiöitä, jotka eivät ihan sinällään välttämättä siihen lähisuhdeväkivaltakontekstiin kuulu. Tai sitten se ilmeni myös niin, että koko ilmiön olemassaolo saatettiin kyseenalaistaa. Mutta totta kai siis varsin moni on myös perillä näistä asioista ja näkee tarpeen tälle työlle, mutta kyllä joutui pettymään kuitenkin siinä suhteessa, että se sellainen niin kuin, tällainen lähestymistapa ei ollut niin yleinen kuin olisi voinut toivoa. Vaan 14,5% näistä vastanneista kuntapäättäjistä arvioi, että esiintyvyystiedot vaikuttaa kunnan budjettiratkaisuihin ja omaa dataa kerättiin varsin harvoin. Ihan perusasioissakin oli puutteita, vaikka voi sanoa, että näistä huolehtiminen kiistatta kuuluu kuntalaisten hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen, joka siis kuitenkin on kuntien velvollisuus. Sitten kun vastaajina olivat myös kentälläkin väkivaltatyötä tekevät henkilöt, niin vaikutti siltä, että myös sote-kysymys oli, jos nyt sanoisin suorastaan, hieman traumaattinen, ainakin kyselyn tekohetkellä. Vaikutukset, soten vaikutukset väkivallan torjumiseen oli pääosin tuntemattomat. Siellä esiintyi pelkoa esimerkiksi auttamispalveluiden hajaantumisesta kauas, laadun heikentymisestä. Oli myös henkilöitä, jotka nostivat vähän niin kuin kädet pystyyn ja tunsivat voimattomuutta, että uudistus jyrää ja emme voi sille mitään. Palveluketjujen kokonaisvaltaisuus ja terveyskeskuspäivystyksen toimivuus oli edelleen selkeästi erottuvia kehityshaasteita, ja nämähän oli sellaisia asioita, joihin se 10 vuotta sitten tehty tutkimus jo aikoinaan oli aika voimakkaasti kiinnittänyt huomiota. Esiintyy esimerkiksi katkoksia tiedonkulussa, on erilaisia käsityksiä toimijoiden yhteistyömahdollisuuksista, ja näin ollen sekään kaikki ei niin kuin toteudu, mihin periaatteessa mahdollisuudet olisi. Selkeästi esiin nousi huoli turvakotiverkoston hajanaisuudesta, matalan kynnyksen palveluiden puutteesta ja muusta alueellisesta epätasa-arvosta. Väkivaltatyötä tekevät ihmiset, joita tapasin tai jotka vastauksiaan välittivät, olivat usein aika kuormittuneita ja tunnistivat monet herkästikin näitä puutteita, mutta kokivat, että eivät välttämättä voi niihin vaikuttaa. Mutta sitten toki onneksi positiivisiakin asioita sieltä nousi esiin, ja yksi tämmöinen, minkä haluan erityisesti nostaa esille, on tämä moniammatillinen työskentely.
Moniammatillinen väkivaltatyö on siis osoittautunut tähän mennessä mielestäni tämän perusteella varsin lupaavaksi. Uusia MARAK-työryhmiä, eli moniammatillisen riskinarviointikokouksen työryhmiä, perustetaan jatkuvasti. Vuoden 2016 lopulla niitä oli 32 paikkakunnalla. Tosin joillakin paikkakunnilla se MARAK-työskentely on tällä välin lopetettu, että siinä kehityksessä on pientä semmoista nitkahtelua, ei ole aivan selkeitä, pelkkää eteenpäin menemistä siltä osin. Ja toisaalta sitten joillain paikkakunnilla on muun tyyppistä moniammatillista työskentelyä. Näiden tähän kyselyyn vastanneiden joukossa niin lähes 80% moniammatillisen toimintamallin omaksuneista kunnista piti tätä tärkeänä tai erittäin tärkeänä työmuotona. Ja suhtautuminen oli niin kuin muiltakin osin pääosin varsin myönteistä. Mutta sellaisen havainnon tein, että selvästikin nämä toimintamallit pitäisi sopeuttaa siihen kunnan väkivaltatyön tilanteeseen. Et meillä ei varmaankaan voi olla yhtä ainoaa toimintatapaa, joka sellaisenaan sitten toteutuisi tai jonka kautta asiat toteutuisivat kaikkialla. Et esimerkiksi asukasmäärä tai ne väkivaltatyön olemassa olevat rakenteet vaikuttavat tähän. Joka tapauksessa voi sanoa, että syytä on panostaa tähän jatkossakin enemmän. Esimerkiksi niin, että hyödynnetään näitä olemassa olevia moniammatillisia verkostoja väkivaltatyön koordinoinnissa. Sitten jos ajatellaan ilmiön tunnettuutta ja tiedonkulkua, niin väkivallasta tiedottaminen kuntalaisten suuntaan ja henkilöstön koulutus näyttää valtakunnallisesti katsottuna aika epätasaiselta. Joillakin paikkakunnilla on kampanjoitu, mutta ehkä näiden kampanjoiden tehokkuus ei aina ole ollut ihan niin korkeaa tasoa kuin se voisi olla. Ja kampanjoinnin ja tiedottamisen tulisi kuntalaisten suuntaan toki olla jatkuvaa ja monipuolista niin, että se kattaisi väkivaltakysymykset sekä yleisemmällä tasolla että sitten ajoittain puuttuisi myös tarkemmin yksilöityihin, esimerkiksi lapsen näkökulman kysymyksiin. Yksittäinen esite tai juliste neuvolan seinällä ei siis kerta kaikkiaan riitä, ja haluaisinkin tässä ehkä rohkaista siihen, että kunnissa oltaisiin luovia ja yritettäisiin keksiä mahdollisia uusia tapoja. Tietysti meillä on sosiaalinen media, muut digitaaliset mediat, mutta sitten myöskin paikallislehdet, keskustelutilaisuuksien järjestäminen, paikallisradio ja niin edespäin. Ja totta kai tämä on resurssikysymys, mutta kyllä se on myös ryhtymiskysymys. Jos ajattelee tiedonkulkua sitten taas päättäjien ja kenttätyöntekijöiden välillä, niin tämä näytti usein aika heikolta. Kuitenkin jäi sellainen mielikuva minulle, että päättäjät mielellään kuulisivat, että mitä siellä kentällä tapahtuu. Esimerkiksi niin, että paikalliset toimijat tulisivat kertomaan niistä oman työnsä kipukohdista ja ehkäpä esimerkiksi vilauttamaan jonkinlaista tilastoa, mikäli heillä on semmoinen käytössään, niin vaikkapa lautakunnan tai valtuustojen tapaamisiin. Väkivaltatyötä koordinoiva vastuu- tai yhdyshenkilö näyttää ikävä kyllä edelleen olevan harvinaisuus, vaikka periaatteessa tällaisen pitäisi olla joka paikassa. Tai sitten sellainen koordinoiva henkilö on, mutta hän hoitaa sitä pestiä muun työn ohella tai jotenkin muuten osa-aikaisesti niin, että siihen ei täysillä pysty panostamaan. Eli tarvetta jatkuvalle koulutukselle sekä perustasolla että erityiskysymyksissä on kaikkialla, ja mun mielestä ehdottomasti tätä koulutusta kannattaisi jo lähtökohtaisesti miettiä myös sen moniammatillisuuden näkökulmasta. Sitten vielä viimeisenä kohtana tästä johtopäätöksistäni nostan esiin erityiset riskiryhmät, joka on siis toki heterogeeninen, mutta yhteenlaskettuna varsin suuri joukko ihmisiä. Ja mä oon tästä nyt lihavoinut ne riskiryhmät, joita ajattelin
jotka ajattelin erityisesti ehkä olevan teidän intressissä. Yleisesti voi sanoa, että väkivaltatyön palveluissa huomioidaan aika heikosti erityisen riskin ryhmiä. Ei välttämättä ole erityispalveluita tai selkeitä ohjeita, miten lähestyä, tai myöskään ymmärrystä siitä, että miten se erityisyys ehkä liittyy siihen väkivaltaan tai sen uhkaan. Eli tarvitaan hurjasti lisätietoa riskiryhmään kuulumisen vaikutuksista väkivaltatilanteessa. Sen asian pohtimista, että milloin se on relevanttia ja mitä siitä seuraa, jos se on tähdellistä. Miten esimerkiksi lapsen ikä vaikuttaa väkivallalle haavoittumiseen? Kaikkien väkivaltaa kokeneiden huomioiminen samalla tavalla koettiin tyypillisesti tässä mun aineistossa ikään kuin oikeudenmukaisena. Ja sanottiin, että niin, me kohtelemme kaikkia samalla tavoin. Ja ajateltiin, että silloin olemme tehneet nimenomaan oikein. Mutta olen sitä mieltä vahvasti, että saman tarjoaminen kaikille yksioikoisesti nimenomaan ei takaa yhdenvertaisuutta, eikä siis edistä ihmisoikeuksia, vaan nämä erityiset riskit ja tarpeet olisi huomioitava paremmin silloin, kun se on sillä hetkellä sen kyseisen väkivaltailmiön kannalta tarpeellista. Ja tähän tietenkin tarvitaan koulutusta ja tähän tarvitaan myös rakenteita jatkossa. Kun siellä kysyttiin, että huomioidaanko kunnan väkivaltaa kokeneille suunnatussa palveluntarjonnassa erityisellä tavalla haavoittuvia ryhmiä omana joukkonaan, niin yleisin vastaus oli, että ei huomioida mitään ryhmiä. Ja niin kuin tuosta ehkä näette, niin erottuu tuolla toiseksi ylimpänä tuo tytöt ja nuoret naiset, jotka nyt kuitenkin sitten hieman reilu 20% vastaajista huomioitiin erityisenä ryhmänä, mutta mun mielestä tämä vastausprosentti oli hämmästyttävän, tämän vastauksen prosentti oli hämmästyttävän alhainen. Sitten jos ajatellaan niitä suosituksia 10 vuoden takaa, niin osittain ovat toteutuneet, mutta monelta osin eivät ole toteutuneet. Ja toki tähän on nyt sitten tullut näitä ikään kuin uusia asioita myös mukaan. Istanbulin sopimus velvoittaa tällä hetkellä, vainoaminen kriminalisoitiin 2014. Toisaalta väkivallan moninaisuutta kyllä tunnistetaan paremmin, mutta ei edelleenkään riittävästi. Ja erityisesti mielestäni katse pitäisi nyt suunnata sinne erityisen riskin ryhmiin. Ja jos ajatellaan lapsikontekstissa, niin lapsi voi toki kuulua myös moneen tämmöiseen erityisen riskin ryhmään. Hän voi olla tietyn ikäinen, hänellä voi olla tietty kielitausta, hän voi olla seksuaalisen väkivallan uhri ja niin edelleen. Ja sitten noi suositukset 2017, niitä oli vähän enemmänkin, mutta nostan tässä esiin ne, jotka mielestäni teille on tärkeimpiä. Eli Amnesty suosittelee vahvasti, että naisiin kohdistuvaa väkivaltaa tilastoitaisiin kunnissa, että sille järjestettäisiin paremmat resurssit ja että se sisällytettäisiin poliittisesti hyväksyttyihin ohjelmiin. Pitäisi kehittää torjumisen indikaattoreita ja järjestelmällistä kouluttamista. Kirjaamisen ja puheeksi ottamisen lomakkeiden käyttöastetta pitäisi nostaa, koska näitä lomakkeitahan on, mutta niitä ei käytetä niin hyvin kuin olisi mahdollista. Palveluiden saatavuus kaikille kaikkialle, myös erityisryhmät huomioiden, on edelleen todella ajankohtaista. Palveluketjujen ja moniammatillisuuden alueellinen kehittäminen pitäisi leipoa tähän sote-ratkaisujen niin kuin taikinaan mukaan. Matalan kynnyksen palvelut ja avopalvelut myös osaksi ennaltaehkäisevää työtä. Ja viimeisempänä, mutta ei suinkaan vähäisempänä, turvakoti ja seksuaalista väkivaltaa kokeneiden tukikeskus olisi ehdottomasti saatava jokaiseen maakuntaan. Tässäpä tämä.
kiitän huomiosta ja tosiaan voi lähestyä mua sähköpostitse ja mielellään saa ladata tämän selvityksen myöskin sitten näissä dioissa olevasta linkistä. Kiitos. Joo, mä ajattelin, että oletko poistumassa tämän jälkeen vai? Joo. Mä ajattelin, että kun hän on poistumassa nyt tämän jälkeen, että tuossa kahvitauon, hän ei ole kahvitauon jälkeen enää. Onko teillä jotain akuutteja kysymyksiä nyt hänelle? Se sähköpostiosoite näkyy tuossa, mutta meillä on mahdollisuus yhteen tai kahteen kysymykseen kyllä tässä, ennen kuin me mennään kahville ja sitten palataan. Joo. Elina Rajaniemi, Mariaakatemiasta taas terve. Millainen käsitys sulla on siitä, että miten tekijöitä, väkivallan tekijöitä autetaan kunnissa? Tämä oli tosi hyvä tämä sun esitys nyt tästä uhrin näkökulmasta, mutta miten kunnissa autetaan? Tiedetään, että järjestöt tekee sitä, mutta millaista työtä sitten tuolla kuntasektorilla ja maakunnissa tehdään? Joo, kiitos erittäin hyvästä ja oleellisesta kysymyksestä. Niin kuin tavallaan, jos nyt hyppään tämän kuntaselvityksen tekijän roolista niin kuin askeleen ulospäin, niin, ja siinäkin roolissa, niin varmasti uskallan sanoa, että todella tärkeä asia. Mutta sitä ei varsinaisesti tässä selvitetty, että mä en pysty tämän perusteella nyt antamaan mitään yleisnäkymää, mutta mulla on sellainen tunne, että tämä on kyllä asia, johon olisi myös todellakin syytä panostaa. Ja sitten myös niin kuin ennaltaehkäisevässä mielessä, että ei, tavallaan ei vaan tekijä, vaan henkilö, joka pelkää ehkä saattavansa käyttää väkivaltaa, on sitten mies tai nainen, niin näiden henkilöiden kanssa pitäisi tehdä enemmän töitä ja tavallaan niin kuin kehittää sellainen pysyvä rakenne siihen. Maria-Kaisa Aula, Lape ohjausryhmästä. Mä pohdin noita, sulla oli noita riskiryhmiä tuossa määritelty tavallaan niin kuin ennakkoon tai tutkijoiden näkökulmasta, että jäin miettimään, että siinä on ehkä semmoinen yksi puute, minkä minä paikallistan niin kuin lapsin näkökulmasta, että vammaiset ja erityiset tukia tarvitsevat tytöt ja pojat ovat niin kuin riskiryhmä, niin kuin erityyppisen väkivallan kannalta, että mielestäni, jos me ajatellaan tästä lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman kontekstista, niin sitä vammaisten lasten ja nuorten näkökulmaa näissä asioissa pitäisi tuoda enemmän esille. Ja voitko sä vielä sitä kirkastaa, että mulla jäi siinä käsitemäärittelyssä vähän niin kuin, mä jäin miettimään, että mihinkä kohtaan sä sen lapsiin kohdistuvan väkivallan paikallistat, koska se on kuitenkin niin kuin ihmisoikeusasianakin kysymys, joka itse asiassa ei ole niin kuin edes yhtä lailla tunnustettu kansainvälisesti kuin naisiin kohdistuva väkivalta, koska on niin paljon maita, jotka ei ole kieltänyt kuritusväkivaltaa, niin tavallaan näissä Istanbulin sopimuksissa ja muissa, niin se lapsiin kohdistuva väkivalta helposti jää niin kuin tavallaan varjoon, koska sille ei ole samanlaista kansainvälistä niin kuin painoarvoa kuin tällä aikuisiin kohdistuvalla väkivallalla. Ja toivoisin, että sen vuoksi myöskin Amnestin työssä tämä näkökulma tuotaisi vahvemmin tietoisesti esille. Koska se koskee sekä tyttöjä että poikia. Emme siinä voida niin kuin eritellä, että tyttöihin kohdistuva kuritusväkivalta olisi jotenkin niin kuin ongelmallisempi kuin poikiin. Kyllä, olen tietenkin komppaan sua täysillä kaikessa oikeastaan, mitä sanoit, ja on ihan totta, että vammaiset lapset sukupuolesta riippumatta olisi myös erittäin tärkeä tämmöinen erityisesti haavoittuva ryhmä. Niitä erityisesti haavoittuvia ryhmiä tai erityisen riskin ryhmiä on tietenkin ihan hurjasti enemmän muutenkin kuin mitä tämä lista tässä nyt pystyy kattamaan. Se, että minkä takia tämä puheenvuoro nyt lähti sieltä naisiin kohdistuvan väkivallan näkökulmasta, niin johtuu siitä, että se lähti tästä kuntaselvityksestä ja siinä taas oli valittu se näkökulma. Että ainahan se on näin, että yksi tutkimus tai yksi tutkijakaan ei yleensä pysty kattamaan kaikkea mahdollista, mutta toisaalta sitten, niin kuin sanoin, niin kaikki väkivaltatyö on tosi tärkeää ja se myös tukee niin kuin
että sanotaan nyt, että naisiin kohdistuvan väkivallan vastainen työ tukee myös lapsiin kohdistuvan väkivallan vastaista työtä osaltaan ja voi pitää niitä ilmiöitä myös osaltaan esillä. Istanbulin sopimuksessa esimerkiksi pakkoavioliitto ja sukuelinten silpominen on sellaisia kysymyksiä, mihin kiinnitetään niin kuin erityistä huomiota, mutta toki olet ihan oikeassa siitä, että se ei ole ehkä se ensisijainen väline näihin kysymyksiin. Hyvä, kiitoksia. Mä ajattelin, että he varmaan laittaa sähköpostia sulle sitten lisää, niin tarpeen mukaan. Kiitos oikein paljon. Ja sitten olisi semmoinen...